Tällä hetkellä me ollaan meidän suvun mökillä Nokialla Tampereen kupeessa. Kuloveden rannalla ollaan remontoimassa vanhaa mökkiä. Oikeastaan kaikki pinnat menee uusiksi ja eristyksiä lisää. Ja tehdään vähän niin kuin 3 vuoden ajan mökki, että täällä sitten viihtyy seuraavat sukupolvet ja tulee jopa hanastakin vettä. Ollaan oikeastaan joka pintaa lähdetty vaihtamaan, että sillä tavalla, että ihan vanhat homeiset hirret on päästy irrottamaan ja laittamaan sinne uudet palikat, että pysyy seinät kunnossa. Meillä on täällä ollut käytössä paljon erilaisia laitteita. Varmaan niin kuin näkyvämpinä tässä nyt on rentan telineet, mitkä on tuossa niin kuin ollut suojana koko rakennukselle ja löytynyt paljon erilaisia porakoneita ja imureita ja konttia, missä säilytetty tavaroita, mutta on sitten niin pisimpään käytössä ollut telineitä, milloin sitten ollaan päästy vaihtamaan ulkovuorausta ja päästy turvallisesti kiipeämään korkeammalle kattoremonttia varten. No meillä se oli ihan itsestään selvää, että päädytään vuokraamaan tuotteita tälle työmaalle. Eihän siinä ole mitään järkeä itse omistaa kaikkia tuotteita. Että se on paljon ekologisempaa vuokrata ne laitteet rentalta ja ottaa ne laitteet tänne käyttöön siksi aikaa, kun itse tarvii ja sen jälkeen pistää ne eteenpäin muille asiakkaille. Rentan kanssa asiakaspalvelu on toiminut erittäin hyvin, että saatiin sieltä tietyt niin kuin kontaktihenkilöt, kenen kanssa asioita ja tuotteita on päästy sopimaan, että pysytään niin kuin työmaalla tietyssä aikataulussa ja mitä tarvitaan milloinkin. Ja aina on sitten niin kuin kontakti olemassa valmiina, jos tuleekin jotain äkillistä ja tiedetään, kehen ottaa yhteyttä. Ja puhelimen välityksellä saadaan nopeasti asioihin vastauksia ja parhaimmassa tapauksessa jo saman päivän aikana tai seuraavana päivänä on sitten jo ne laitteet käytössä. Luottamuksesi arvoisia ammattilaisia.